No niin, hei, moikka moi ja tervetuloa tänne tämän viikkoiseen videoon. Eli tervetuloa mukaan meidän HT FitHub podcastiin ja tänään meillä on tämmöinen asiakas valokeilassa lähetys. Ja tosiaan muistahan aina tykätä tästä videosta ja sano meille moi siellä kommentissa, jos oot nyt täällä Facebook-ryhmässä tätä katsomatta livenä tai äänitteeltä. Tällä videolla tosiaan meillä on täällä Heli kertomassa vähän omaa tarinaansa Kilpirauhasen vajaatoiminnan kanssa. Ja tosiaan, että miten on sitten niin kuin päässyt eroon Kilpirauhasen vajaatoiminnan tuomasta turvotuksesta ja vatsaoireista ja väsymyksestä ja saanut sen painonkin sitten laskusuuntaan siinä samalla. Eli tosiaan tervetuloa Heli, ihana kun olet täällä ja mennään vaan sitten suoraan asiaan. Eli kerrotko ensin vähän itsestäsi, ihan nyt tämän, minkä ikäinen oot, minkälaista työtä teet tai mitä muuta haluat itsestäsi kertoa? Joo, eli mä oon Heli ja mä oon siis 59-vuotias. Ja mulla on todettu toi kilpirauhasen vajaatoiminta. Mä oon varmaan ollut 35 ja mä ajattelin, että Herra Jumala, tuohon on mummojen tauti, että miten mulla se voi olla tämän ikäisenä. Ja mä en voinut ymmärtää sitä ollenkaan. Ja mä muistan vielä, kun se annettiin se diagnoosi, niin todettiin vaan, että tähän auttaa tyroksiini, jota mä oon sit uskollisesti syönyt. Ja se ei ole itse asiassa se annoskaan muuttunut oikeastaan vuosien mittaan juurikaan. On mun paino ollut sit 20 kiloa vähemmän tai enemmän, tai on mun vointi ollut mikä hyvänsä. Ja mä oon aina ihmetellyt, että no okei, että kai se lääkäri tietää, että näin se varmaan menee. Mutta ruokavaliosta ei ole oikeastaan kukaan koskaan puhunut. Sen mä oon itse todennut, että kaikki liikunta on tuntunut ajoittaa jopa enemmän niin kuin, rasittavan kuin nostavan kuntoon. Ja sitten mä oon huomannut myöskin sen, että tämä sairaus tietyllä tavalla niin kuin, aiheuttaa masennusta, väsymystä, uupumusta enemmän niin kuin varmaan kuin normaalisti muilla ihmisillä. Mutta tosiaan siis mä teen Tota, toimista. Juu, Joo, sori, ihan. Mennään kohta tuohon seuraavaan kysymykseen. Eli tosiaan kerro vaan vielä vaikka, että just minkälaista työtä sä teet ihan vaan joo. lyhyesti itsestäsi, niin mennään sitten eteenpäin. Mä teen toimistotyötä, siis mä oon asiakaspalvelutyössä ja aikaisemmin mä oon ollut puhelinpalvelussa. Tämän vuoden alusta mä teen Teamsin kautta asiakaspalvelua ja se on tietyllä tavalla vaativampaa, mutta mä oon nyt niin kuin koronan ajoista lähtien niin joutunut tekemään etätöitä. Ja sen myötä on sitten myöskin käynyt tämä näin, että liikunta, josta mä oon aina tykännyt, niin se on vähentynyt. Ja jotenkin tuntuu, että sitä pitää niin kuin tekemällä tehdä sitä liikuntaa. Ja työpäivän jälkeen, vaikka istumatyö ei sinällään väsytä, niin se on niin kuin henkisesti raskasta. Niin sen jälkeen tuntuu, että ei vaan niin kuin huvita lähteä minnekään. Että jotenkin niin kuin tuntui justiin alkuvaiheessa, että No, on niin seuraava kuin... kysymys olikin, että Joo, kerroksä mä sitten, puhun että paljon. joo, ei se mitään, että mennään vähän kysymys kerrallaan eteenpäin, niin Joo, pysytään niin kuin rakenteesta, niin millainen tilanne joo, sulla oli niin kuin ennen tätä meidän yhteistyön alkua? Et joo. minkälaisia haasteita ja ongelmia sulla oli ennen kuin me aloitettiin tämä meidän yhteistyö? No siis todellakin se, että niin kun, mä ajattelin vaan, että se on niin kun työstressistä johtuvaa, että mä heräilin aamuyöstä ja tuntui, että ei nukkunut pitkiä yöunia ollenkaan. Ja aamulla oli väsynyt, päivällä oli väsynyt, illalla oli väsynyt, ei jaksanut tehdä oikein mitään ja se ei ollut, se ei ollut väsymystä, vaan se oli uupumusta. Ja mähän on aikaisemminkin jo kokeillut, olen kokeillut ketoilua, huomannut ei toimi mulla, on yrittänyt syödä terveellisesti ja silti niin kuin tuntuu, että aina on vatsassa jotain ongelmia, turvottaa, menee vatsa sekaisin ja aina saa miettiä, että uskaltaako lähteä nyt vai pitääkö vielä käydä kolmannen kerran vessassa, että niin kuin, tosi paljon niin kuin vatsaoireita ollut aina. Mä oon ajatellut vaan, että okei, että ehkä mä oon sen tyyppinen ihminen, että mulla on huonot vatsahermot, että mä stressaan vatsalla ja niin kuin tuntuu, niin kuin, että vaikka se olisi kuinka terveellisesti, se ei auta. Ja sitten mä oon ajatellut aina, että ruoka on lääke ja liikenne on lääke, liikunta on lääke, niin mitä stressaantuneempi mä oon ollut, sitä enemmän mä oon yrittänyt liikkua, minkä vuoksi mä oon entistä enemmän väsynyt. Ja sitten tavallaan riippuen mitä oon syönyt, niin jotenkin on tuntunut, niin kuin, että ehkä varmaan sitä vähän hemmotellut itseään sillä ruoalla kanssa, mutta jotenkin on ollut vähän niin kuin kompassi sekaisin, että on ollut oikeat tavallaan ainekset, mutta niistä ei ole tullut ollenkaan se lopullinen tulos ei ollut sellainen, mitä on toivonut. Että jotenkin on ollut hirveän vaikea niin kuin ja siis mullahan on paino noussut sellaisen 20 kiloa, sanotaan tässä koronavuosien aikana, koska tuo työ on ihan pelkkää istumista,
Ja tavallaan ei ole enää sitä, että kun lähdet aamulla töihin, niin siinä tulee liikuntaa, kun tuut töistä, siinä on liikuntaa. Ja sitten saattaa olla, että sen jälkeen lähtisi jonnekin harrastaa. Niin kyllä sillä on iso merkitys sillä arkiliikunnalla. Joo, eli sanoisitko, mitä sä mainitsit tuossa, että oli sitä jatkuvaa väsymystä, että Joo. koit, että olit uupunut, stressaantunut, sitten se paino oli noussut sen 20 kiloa, yleistä jaksamattomuutta, oliko nämä niin kuin ne isoimmat haasteet siinä? Oli, koska siis tavallaan sit se väsymys ja semmoinen uupumus johtaa siihen, että ei niin kuin jaksa aloittaa mitään. Et siitä vaan niin kuin, se on vähän sellaista päivästä toiseen selviytymistä ja on vähän sellainen sumunen olo, että ei huvita niin kuin mikään. Ja vaikka huvittaisikin, niin ei vaan jaksa sitten. Että jotenkin tuntuu, että sitä vaan niin kuin tipahtaa semmoiseen, no sohvan uumeniin. Kyllä. No hei, meillä täällä Kilperäisen vajaatoiminnasta monilla naisilla on niin paljon kaikkia monenlaisia haasteita, just noita samojakin, mitä sä tuosta toit esiin. Voitko sä kertoa kanssasisarille, että mikä on ollut sun sellainen aallon pohja, ehkä sellainen ikävin hetki tai tilanne, missä olet joutunut olemaan? No mä en ehkä sillä lailla, no varmaan kaikki nuo vatsaoireet, ne on ollut niin kuin niitä hirveämpiä, että aina kun menee, menet sitten lomamatkalle tai mihinkä vaan, niin jotenkin, niin kuin, siis mulla on ollut aina se, että ai kun se vatsa nyt pysyisi kunnossa, että vaikka ei saa mitään vatsatautia, niin se on niin kuin joka päivästä, että miettii, että ja aina kun meni kokoukseen tai johonkin sellaiseen, missä oli vähänkin jännittävä tilanne tai esiintymistilanne, niin mulla on aina ollut vatsankaan ongelmia. Mutta mä muistan, tästä on muutama vuosi, niin mä lähdin Kreikkaan ja mulla oli mun ystävä mukana ja meistä otettiin valokuva ja sitten mä katsoin sitä kuvaa, mä että Herra Jumala, olenko minä toi, että mä näytän niin kuin tosi pulleelle ja semmoiselle väsyneelle ja niin kuin paljon vanhemmalle jotenkin omasta mielestä kuin mitä mä olin. Että mä en tunnistanut niin kuin itseäni ollenkaan. Ja siis totuuden nimessä mä painoin silloin vähemmän kuin mitä mä painoin, kun mä aloitin tämän kurssin. Mutta sekin, että mitä korvien välissä tuntuu, mikä se sun olo on, niin se ei välttämättä aina ole samassa niin kuin synkassa sen ulkonäön kanssa. Et vaikka on ollut pullempia hetkiä, niin se ei aina tarkoita sitä, että olisi väsynyt ja uupunut. Et voi olla kuitenkin energinen ja niin kuin sillä lailla niin kuin voi olla niin kuin ihan hyvä olla. Ja sitten taas, jos on ollut, esimerkiksi mulla on ollut paino huomattavasti niin kuin matalampi, niin on ollut ihan täysin uuvuksissa, että ei ole kehosvoimia ollenkaan, että tuntuu, että ei jaksa. Että se ei ole ollenkaan se synonyymi sille, että olet sä niin kuin hyvävointinen, olet sä sitten niin kuin ylipainoinen tai alipainoinen tai Kyllä, ja nuo oikeinpainoinen. vatsaongelmat, mitä sä tuossa mainitsit, niin ne on kyllä siis tosi inhottavia ja tosi kurjaa, jos Joo, joutuu niin kuin aina miettimään sitä, että missä on vessa ja miten se vatsa joo, toimii, ja nehän on tosi yleisiä kyllä joo. monella. No millaisia tavoitteita sulla sitten oli, niin kun, jos mietitään vielä sitä vähän niin kuin sitä aikaa sitten ennen sitä meidän yhteistyön alkua, niin minkälaisia tavoitteita sulla oli? No tietenkin aina ekana tulee mieleen se, että mä haluan heti niin kuin painon alas niin, että mulla on normaali paino. Mutta ehkä ennen kaikkea se, että se vatsan toiminta, sen saisi niin kuin tasapainotettua, mutta jollain lailla mä olin jo ihan toivoton, koska mä oon käynyt niin kuin tietenkin työterveyslääkärissä kysymässä, että mikä auttaisi tähän vatsan toimintaan, ja siellä annetaan maitohappobakteeria, ja kyllähän mä nyt itsekin osaan niitä ostaa apteekista, mutta kun ei se auta. Että niin kuin jotenkin oli se niin kuin kadoksissa ihan, että mitä tässä, niin kuin, mitä pitäisi tehdä. Että jollain lailla, niin kuin, kyllä mä sanon, että mulla ei ehkä se painon pudotus kuitenkaan ollut se ykkösjuttu, vaan se niin kuin, stressin hallinta ja sitten sen, niin kuin, ja tietenkin mä uskon myös siihen tulehduksellisuuteen, että se tekee niin kuin kehosta tosi paljon niin kuin haittaa. Ennen kaikkea mä halusin niin terveitä kilometriä tästä eteenpäin, että niin kuin jaksaisi tehdä asioita. Ja mä Kyllä, uskon siihen, että paino tippuu kyllä niin kuin ajallaan, mutta sitä ei, niin kuin, mä en usko siihen, että se siihen liian nopeeseen pudotukseen, vaan siihen, että se tippuu kyllä ja tippuu niin kuin pikkuhiljaa koko ajan, mutta ennen kaikkea se hyvinvointi joka päivässä on mulle niin kuin tärkeää. kyllä, ja sehän on se kaikista tärkein juttu, että jos me haluttaisiin niitä nopeita painonpudotustuloksia, niin sittenhän meidänkin strategiat olisi sunkin kanssa ollut ihan erilaisia. Että Joo, nythän me lähdettiin kuitenkin hakemaan nyt sitä, että me korjataan ne juurisyyt sieltä, saadaan se joo. vatsa, se suolisto kuntoon ensin, saadaan ne stressitasot tasapainoon ja saadaan niitä pysyviä muutoksia aikaiseksi. Mutta mennään vielä siihen, että mikä sun ajatus oli sitten niin kuin aikaisemmin, että miten sä pääsisit näihin sun tavoitteisiin ja mitä sä sitten olitkaan jo aikaisemmin yrittänyt? No siis just kaiken, no ehkä ketoilua mä oon muutaman kerran kokeillut, mutta mulla on myöskin poistettu sappirakko, niin se aiheutti ongelmia kanssa, että
siinä se lihan ja proteiinin määrä, rasvan määrä, niin ei toiminut. Ja sitten toki mä oon niin kuin yrittänyt, siis ihan radikaalisti yrittänyt vähentää sitä syömistä ja niin kuin liikkua kun marsu jossain juoksupyörässä, että sais vaan niin kuin painoa pudotettua, mutta ei niin kuin, ja siis ongelmahan oli se, että laihdutuskuurin aikanakin, niin musta tuntuu, että mun paino nousi, ei se laskenut. Et aina kun mä oon yrittänyt muuttaa sitä tapaa syödä siitä normaalista, niin mulla on niin kuin noussut se paino, ei laskenut. Et tuli vaan semmoinen Aivan. olo, että nyt on joku semmoinen, että sitten mä ajattelin, että onko se tämä ikä, että nyt on niin kuin toivoton tilanne, että tästä nyt ei sitten ole enää muuta niin kuin, kun nyt vaan ollaan ja eletään tämän asian kanssa, mutta Mm, ei se siitä ole kiinni. kyllä. No sä lähetit mukaan tähän meidän Voiman vajiksessa valmennuksen, tähän meidän henkilökohtaisen 12 viikon valmennusohjelmaan. Muistaakseni vielä, että mikä sai sut silloin sitten liittymään mukaan tähän valmennukseen? Siis mä varmaan, ensinnäkin mä vaan törmäsin Facebookissa tähän niin kuin, tavallaan esittelyyn ja halusin liittyä tähän. Ja sitten kun mä kattelin niitä, tavallaan siellä oli erilaisia näitä just videoita, missä sä niin kuin kerroit, mistä voi niin kuin, tai mitä kaikkea toi, ensinnäkin se sun oma esittely, että miten sä oot lähtenyt tätä niin kuin, valmennusta tekemään, niin mä mietin, että mä en ole ikinä kuullut Kilpirauhasen vajatoiminnasta näin paljon niin kuin infoa ja niin kuin miten siihen pystyy vaikuttaa ja miten se ruokavalio vaikuttaa, minkälaista liikuntaa pitäisi tehdä. Ja niin kuin ihan sellaista yleistä terveyteen liittyvää, niin mä kiinnostuin siitä tosi paljon. Ja sitten niin toki mä mietin pitkään sitä, varmaan ainakin yön yli, että liityykö mä siihen voimannuvalmennukseen, mutta mä niin kuin jäin miettimään sitä, että kyllä se vaan niin on, että jos mä syön samalla tavalla, liikun samalla tavalla kuin nyt aikaisemmin, niin ei mikään muutu. Niin kuin ei voi odottaa muutoksia, jos tekee kaiken samalla tavalla kuin ennenkin. Et täytyy tehdä jotakin. Ja mä koin, että mulla on kaikki ne palikat olemassa, mutta joku toinen pitää niin kuin neuvoa, miten mä laitan ne niin kuin kasaan. Että mä en niin kuin yksin saanut sitä niin kuin lopputulosta oikeaksi. Ja kyllä se piti ihan paikkansa. Kyllä. No oliko sulla sitten jotain epäilyksiä? Sanoit, että sun piti ainakin yön yli miettiä, että oliko sulla jotain epäilyksiä sitten ennen osallistumista? No toki siis, kun on hirveästi näitä kaikenlaisia laihdutuskuuria ja näitä, niin toki mä ajattelin ensin, että onko tämä vain yksi niin kuin muiden joukossa, mutta kyllähän mä siis kattelin niitä videoita ja mietin, että ei kyllä tässä on asiaa, että me niin kuin, tai tämän kurssin tavoite ei ole yksinomaan se laihduttaminen, vaan nimenomaan elämäntavan muuttaminen ja se, että niin kuin sen hyvinvoinnin rakentaminen, että ei pelkästään se, että paino tippuu. Että sen mä niin kuin ainakin itse noukin sieltä ja siihen mä lähdin tähtäämään, en niin kuin valtavaan painonpudotukseen, vaan nimenomaan siihen elämäntapojen niin kuin kohottamiseen ja niin, että niitä pystyisi noudattamaan arjessa tästä eteenpäin niin kuin ihan loppuun saakka. Kyllä, näin, juuri näin. No mitä kerroksä sitten, että mitä sä onnistuit sitten tämän valmennuksen aikana tekemään, minkälaisia asioita muuttamaan ja saavuttamaan? No siis kyllähän mun paino tippui, niin kuin se tippui koko ajan, mutta se ei ehkä niin paljon tippunut kuin mitä tietenkin ajattelisi, että haluaisi tippuvan, mutta se ei ollut mun se tavoite. Mutta se, että mä otin käyttöön aamulla sen aamujuoman ja mä joka päivä syön sen smoothien ja ne on ollut mulle semmoiset kulmakivet, että se on todella hyvä aamun niin kuin lähtökohta. Siitä saa tosi paljon vihanneksia, marjoja niin kuin tähän niin kuin pirtelöön sekoitettuna. Ja sitten mä oon nyt opetellut sellaisen, että mä lounaaksi teen sunnuntaisin ison määrän sosekeittoa, 2 eri plaatua, niin että mulla on joka niin kuin lounaalle sellainen nopea keitto tehdä, ja sitten sen lisäksi joku salaatti, koska mä oon niin kuin panostanut nyt myöskin siihen, että mä joka päivä käyn kävelemässä niin kuin ruokatunnilla sellaisen 20 minuuttia vähintään, ja sitten syön nopeasti, ja sitten mä myöskin on ottanut liikunnan enemmän mukaan, ja nyt se tuntuu niin kuin kivalle se liikunta. Mulle toimii aamuliikunta ja sitten päivän kävelyt, ja sitten jos tuntuu siltä, sitten mä käyn vielä illalla kävelemässä, että mä saatan mennä sauvakävelemään, mutta se ei ole sellaista pakonomasta, vaan se on, kun alkaa syömään oikein, niin energia tulee oikealla tavalla, koska sun niin kuin tavallaan kaikki se energia, mikä sä saat, se tulee sun käyttöön ja jaksaa paremmin. Et se on, niin kuin, siis se on ollut ihana huomaa ja se tuli niin nopeasti, jo sanotaan 2 viikon jälkeen mä huomasin, että mulla ei voi olla
niin kuin kunto noussut näin paljon, mutta mä huomasin, kun mä kävelin lenkkejä, niin jalat ei niin kuin tavallaan pakottanut, kun meni mäkeä ylös, eikä mennyt maitohapoille, vaan jakso todella hyvin kävellä, ja jotenkin olo niin kuin kohentui tosi nopeasti. Ja sitten mä huomasin sen, että maitotuotteet ei käy mulle, viljatuotteet, niiden kanssa täytyy olla tosi varovainen. Ja mulle tehtiin sen eliminaation aikana, niin mä huomasin, että mä en kaikkien ruokiin tule edes palaamaan, koska mun vointi oli niin paljon parempi ilman tiettyjä ruoka-aineita. Sitten kun tehtiin yliherkkyystesti, niin sieltä tuli sitten selkeästi mitkä ei mulle sovi. Ja nyt kun niitä on vältellyt, niin huomaa, että vatsa on rauhoittunut. Ja mä oon aina vähän skeptinen lisäravinteiden suhteen, mutta sitten niin kun musta sekin on niin kun jännä, että eihän sitä jodia saa, jos ei sitä ota erikseen. Et ei se tyroksiini kaikkea, niin se lääke ei kaikkea, kaikki ongelmia vie, vaan se, että elimistössä pitää olla ne kaikki tietyt ravinteet joka päivä ja oikeassa suhteessa. Ja mikä musta on ollut ihanaa, niin tämä on ollut niin yksilöllistä valmennusta. Et ei ole se, että on tämä konsepti, jota kaikki sitä alkaa toteuttaa ja tapahtuu ihmeitä, vaan nimenomaan, että on malliruokavalio ja erilaisia vaihtoehtoja, mitkä sitten valmentaja jokaiselle niin kun myöskin vielä niin kun räätälöi. Mutta se, että on vaihtoehtoja itselle ja sitten niin kun sä pystyt, mutta malli myöskin sillä lailla, että jos haluaa vaan tehdä tietyllä tavalla, niin mun mielestä jotenkin mä oon löytänyt tavallaan semmoisen ilon tehdä liikuntaa, mutta ilo tehdä myöskin ruokaa. Et nyt mä niin kuin sovellan ja sävellän vähän eri tavalla, mutta myös niin kuin pyrin tekemään aika paljon kasvisvoittoista ruokaa ja semmoista, niin kuin, mikä on nopeata, mutta ravitsevaa. Että kyllä aika isoja muutoksia on tapahtunut. Ja se, mikä on mun mielestä ollut ehkä vielä eniten, mä oon aina pyrkinyt hirveästi liikkumaan ja sitten siihen ruokavalioon vaikuttaa. Mutta mä oon todella huono siihen self-careen, eli rentoutumiseen ja sellaisen oman hyvinvoinnin niin kuin ylläpitämiseen. Ja nyt mä oon niin kuin miettinyt sitä, että esimerkiksi lomiin täytyy satsaa niin, että ei käytä kaikkia lomia keskellä kesää, vaan niin, että on syksyllä, keväällä vapaata. Ja sitten yksittäisiä päiviä niin, mä tässä just ennen tätä ajattelin, että pitäisi oikeastaan tehdä niin, että kerran kuukaudessa pitäisi yhden sellaisen arkivapaan, mikä mulla on itse asiassa tänään juuri, jolloin ei välttämättä suunnittele mitään, vaan niin kuin pitää vaan sen hyvinvointipäivän, jos vaan on mahdollista, koska olisi kauhean tärkeää antaa aikaa itselle, ettei anna kaikkea aikaa muille. Niin mä oon huomannut sen, että mä oon myöskin, niin kuin, paitsi että mä oon toimistotyöntekijä ollut, niin mä oon myöskin opiskellut hierojaksi, mä oon reikihoitaja, mä oon myöskin ayurveda-hoitaja, ja sitten mä oon käynyt äänimaljahoidot, ja mä mietin, että mä oon aina hoitanut muita, mutta mä en itse asiassa ole itseäni hoitanut juurikaan ollenkaan. Niin mä oon nyt ottanut sen energiahoidon, reikihoidon aamuihin niin, että jos mä herään vähän aikaisemmin, niin mä teen itselle sen niin kuin rentouttavan reikihoidon ja pyrin niin kuin hengittämään niin kuin, rauhallisesti ja niin kuin rentouttamaan itseäni ihan tietoisesti. Ja niin kuin, mä monella tapaa yritän ottaa sitä siihen arkeen mukaan, ei pelkästään niin kuin sattumanvaraisesti. Ja se, siis mä puhun kyllä ihan hirveästi, mutta mä sanon vielä senkin, että mä oon huomannut sen, että mä oon aika impulsiivinen, niin mitä enemmän suunnittelee, eli sitä ruoan tekemistä, mitä ruokia tekee viikon aikana, niin kuin aamupalaksi, lounaaksi, ja niin kuin just siinä nimenomaan arjessa, ja liikunnan suhteen kanssa, että minä päivinä tekee mitäkin. Se on tosi tärkeää, mutta sitten myöskin se, että kuuntelee tyyliin aamulla itseään, että mikä sun vointi on tänään. Et jos tuntuu väsyneeltä, on se syy sitten mikä hyvänsä, niin myöskin sitä voi muuttaa sitä sun arkea, eikä niin kuin orjallisesti niin kuin tehdä, vaan kuin juna sitä koko ajan, mitä on suunnitellut. Et pitää kuunnella, onko joku uusi ruoka, mikä toimittaa, onko arjessa joku uusi stressi, joka niin kuin uuvuttaa, ja sitten vähän muuttaa sitä, koska voi liikkua kevyemmin, voi syödä kevyemmin, että on mahdollisuus myös vaihtaa sitä. Kyllä. Hei, tuossa tuli niin paljon hyviä pointteja, mitä sä sanoit, että mä otan ihan lyhyesti vielä tärkeimmät sieltä poimin. Eli tuossa tuli esiin tuo suunnitelmallisuus. Eli kyllä se, että jos sä suunnittelet ruokia, suunnittelet liikuntoja, teet valmiiksi etukäteen, se on
tosi tärkeä onnistumisen kannalta. Ja sitten toi, mitä sä korostit, että toi self-care, se oma hyvinvointi, itsestä huolehtiminen, koska niin moni nainen huolehtii muista, lapsista, miehistä, naapurin koirista, kaikista muista, mutta se itsestä huolehtiminen, se oma hyvinvointi jää niin kuin ihan viimeiseksi. Ja toi on ihan loistava idea, mitä sanoit, että pitää niitä omia vapaapäiviä, Joo, jolloin sitten oikeasti panostaa siihen omaan hyvinvointiin. Ja just, jos ei ole mahdollista ottaa kokonaista vapaapäivää, niin ainakin sitten vaikka vapaa-ilta, että joo, tulisi niin kuin säännöllisesti sitä self-carea. Ja sullahan kuulostaa siltä, että on tapahtunut oikeasti tosi iso elämänmuutos, on, paljon on, parannuksia, että on niin kuin tullut se ilo sinne ruoanlaittoon ja on. ilo siihen liikuntaan ja just panostat siihen omaan hyvinvointiin. Jos mä otan ihan vielä tämmöisiä niin kuin konkreettisia tuloksia, kun sä kerroit tuossa alussa niistä tavallaan ongelmista ja haasteista, niin tämmöisiä konkreettisia tuloksia, että mitä oot nyt niin kuin saavuttanut tämän valmennuksen myötä, niin mä vähän katoin tuolta sun valmennusmuistiinpanoista, että sulla oli paino tippunut 3,6 kiloa, mikä on hyvä määrä, ja niin kuin sä itse sanoit, niin mehän ei tässä tähdätty mihinkään isoon painonpudotukseen, Ei. koska siellä oli paljon niitä juurisyitä, mitä piti korjata, ja me lähdettiin se hyvinvointi edellä korjaamalla näitä juurisyitä, mutta kuitenkin se paino on lähtenyt tippumaan melkein 4 kiloa, vyötärö kaventunut 6 senttiä, ja sitten uni on parantunut, sun turvotus on helpottanut, sun vatsaoireet on helpottanut, sun päänsäryt on poissa. Onko vielä jotain muita tällaisia konkreettisia tuloksia, mitä on tapahtunut? Siis mulla on sellainen niin kuin yleinen energisyys on tullut, ja sitten musta on ihana se, että mun ei tarvi miettiä koko ajan sitä vatsan toimintaa, vaan mä oon, niin kuin, voin sanoa, että tämän vuoden alusta, siis tästä oli vielä jännä, että meillä on ollut töissä niin kuin isoja muutoksia, niin yleensähän mä oon semmoinen, että mä en nuku, mä stressaan koko ajan, niin se on sattu just tämän koko valmennuksen ajaksi, ja se meni niin kuin, mä en ole ollut sairaana ollenkaan, mulla ei minkäännäköisiä flunssia ollut, mä oon ollut koko ajan niin kuin, tavallaan kauhean sellainen chain, että mä oon niin kuin, jotenkin pystynyt keskittyä asioihin, ja musta tuntuu, että mä pystyn heittäytymään eri tavalla. Mä oon aina ollut jotenkin kontrollifriikki, ja mä haluan etukäteen tietää kaiken, mutta nyt mä ajattelin, että ei, nyt lähdetään siitä, että katsotaan, mihinkä tämä tie vie, ja jotenkin, mutta onnen avaimet on itsessä. Et, niin kuin te tarjoatte tuon kurssin kautta ne avaimet, mutta se, että käyttääkö niitä, niin se on omassa vallassa. Et pitää itse sit niin kuin myöskin tehdä töitä sen eteen ja niin kuin noudattaa sitä niin kuin ohjetta, mikä siellä on, jotta niitä tuloksia tulee. Ja sitten se on tärkeää myöskin, että ei palaa siihen entiseen, vaan että luo niitä arkeen niitä sellaisia niin kuin, toimintatapoja, mitkä sitten pysyy. Et mieluummin vähemmän on enemmän, että tekee sitten vaikka pieniä asioita, mutta mä ainakin olen huomannut, että se niin kuin ruokkii itseään, että kun se ruokavalio on oikea, keho toimii niin kuin pitää ja on niin kuin tasapainossa, niin jaksaa tehdä eri tavalla. Et Mm. mieli on niin kuin virkeämpi, nukkuu paremmin ja keho jaksaa niin kuin liikkuu paremmin, niin jotenkin niin kuin mä sanon, että ruoka on lääke, liike on lääke, ne on molemmat sellaisia, mitkä on Tosi todella hyviä tärkeitä. tuloksia. Kyllä, ja tosi hyviä tuloksia olet kyllä saavuttanut. No, moni epäilee, että heistä ei ole siihen. Tämä on sellainen yksi yleisimmistä ehkä epäilyksistä, mitä kuulen, että ajattelet, että no, muut pystyvät, mutta mä en. Niin mikä sussa on nyt sitten niin erityistä, että sä oot saavuttanut näin hienoja tuloksia? Kyllähän se tavallaan se pitää lähteä itsestäpäin. Ja tavallaan mulla on ehkä se, että mä oon kokeillut monia asioita, ja tavallaan se on myöskin itsetuntemusta, että sä niin kuin tiedät, että mihinkä pystyy tai mihinkä ei pysty. Mutta se, että se motivaatio pitää lähteä itsestä, mutta valmentajat auttaa. Et sitä varten tuolla on esimerkkejä, että tuolla on niin kuin sellainen yhteisön niin kuin tavallaan tuki siinä koko ajan. Ja sieltä saa tosi paljon siihen arkeen niitä niin kuin neuvoja ja oppaita ja malleja, että kyllä mä suosittelen kaikille, että kannattaa kokeilla, että niin kuin, hyvä on helppo mainostaa, mä vaan voin sanoa, koska mun mielestä niin kuin se toimii mulla ja mä oon ihan varma, että se toimii jokaisella, joka tekee niitä muutoksia. Mutta jos ei Kyllä. tee mitään muutosta, niin ei siellä tapahdu tietenkään mitään. Jos ei mitään muuta, niin mikään ei muutu. Tämähän on Just niin, kyllä ihan just niin. totta. No hei, mikä on ollut sun semmoinen yksi isoin oivallus, mitä nyt tulee tähän kilpirauhasen vajaatoiminnan hoitoon omilla elintavoilla, minkä sä oot ymmärtänyt? Siis musta oli aika niin kuin
pysäyttävää, kun mä en edes tiennyt, että voi tehdä yliherkkyystestin niin kuin itse. Et mä oon aina kuvitellut, että se pitää tehdä niin kuin lääkärin lähetteellä. Ja kun sen teki, niin sieltä tuli, esimerkiksi mulle tuli niin kuin tuloksena se, että mulle ei sovi vehnä eikä kaura, jotka on, ja gluteeni. Et niin kun, mä oon syönyt varmaan lapsesta saakka kaurapuuroa ja tehnyt pullia, syönyt niin kun, sämpylöitä. Ja kun ne on kaikki niin kun arjessaan tosi paljon sitä viljaa, niin se niin kun vaikuttaa joka päivä, jos ei sitä niin kun estä. Ja vaihtoehtoja kyllä on, mutta jos et sä tiedä sitä, niin mulle se oli aika niin kun iso juttu. Ja sitten se, että kun lähtee suunnittelemaan sitä omaa niin kuin arkea, mitä tekee, niin kyllä mä huomaan, että kasvisten määrä, se on itse asiassa aika helppo tehdä, kun se vaan niin kuin oivaltaa. Ja sitten myöskin proteiinien lisääminen, oikeiden rasvojen lisääminen. Tuosta saa kun oivaltaa sen, miten sä rakennat sen ruokavalion, niin se on itse asiassa aika helppoa. Mutta mä oon aikaisemmin vaan syönyt täysin väärin, jonka jälkeen mä en ole jaksanut mitään, jonka jälkeen tavallaan tulee se uupumus, liikkuu sitten vaikka kuinka paljon. Ja tuo on niin kokonaisvaltaista, että miten se ruokavalio vaikuttaa. Että niin kuin, kyllä mä uskon siihen, että se ruokavalio on itse asiassa kaikista tärkein siinä niin kuin, arjen rakentamisessa. Joo, se on varmasti yksi tärkeimmistä, mutta ei se ainoa, koska moni taas sitten, kuulen usein myös naisten sanovan, että mä haluan vaan tämän ruokavalion, että tehdään vaan tätä ruokavalioa. Mutta ei se ruokavaliokaan toimi, jos ei siinä samalla työstä niitä muita asioita, koska se menee kuitenkin aina käsi kädessä näiden kaikkien muidenkin asioita, niin kuin sullakin oli just se vatsan toiminta, se suolisto-ongelmat, että pitää laittaa se suolistokuntoon, ja just se stressi, mistä olet kanssa puhunut, että se pitää laittaa, se stressinhallinta, self-care, se pitää siellä olla. Meidän pitää katsoa niitä lisäravinteita, meidän pitää katsoa sitä maksan kuormitusta. Niin, Ja se on totta. totta kai se ruokavalio on semmoinen tärkeä kulmakivi tavallaan kehys siinä ympärillä, mutta meidän pitää samalla laittaa nämä kaikki muutkin asiat kuntoon, liikuntaa oikealla tavalla, että jos ei se kokonaisuus ole kunnossa, niin silloin se ruokavaliokaan ei yksistään toimi. Niin kyllä tuo on elämäntapamuutos niin kuin kaikkinensa. Ja toikin, että milloin otat sen lääkkeen ja miten sen kanssa pitää toimia, mitä kaikki kannattaa sen lisäksi ottaa, niin kyllä silloin on sillä merkitystä. Mutta mä koen vaan sen, että se ruoka on mulla ollut iso juttu. Joo, kyllä. Kyllä. No hei, mitä sä sanoisit jollekin, joka nyt kamppailee samojen asioiden kanssa, joita sullakin oli siellä vielä ennen sitä meidän yhteistyötä, että on se paino noussut ja on niitä vatsaongelmia ja on sitä väsymystä ja uniongelmia. Mitä sä sanoisit? Ja kyllä mä sanoisin, että kannattaa ensin kuunnella vaikka noita oppaita, mitä tuolla on, ja noita videoita, ja niin kuin kuulostella, että sopiiko itselle tällainen muutos, ja voisiko siellä olla jotain korjattavaa siinä arjessa. Ja mun mielestä ihan ennakkoluulottomasti lähtee, koska mä en ole missään törmännyt tällaiseen valmennukseen, mikä liittyy nimenomaan kilpirauhasen vajaatoimintaan. Mun mielestä kannattaa lähteä mukaan. Että pienikin niin kuin muutos arjessa voi olla iso muutos niin kuin tulevaisuudessa. Ja kaikkia muutoksia ei tarvitse tehdä kerralla. Että voihan niitä tehdä niin kuin sillä step by step, mutta tavallaan se hyvinvointi paranee sillä, kun ottaa sen niin kuin muutoksen omiin käsiin. Kyllä, näinhän se on. Hei, tuhannesti kiitos Heli sulle, kun otit aikaa nyt sun vapaa-päivästä tulla tähän haastatteluun mukaan, jakaa sun tarinaa ja näitä oivalluksia. Toivottavasti tästä saitte paljon nyt ehkä vinkkejä, omia ideoita myös sinne arkeen, mitä voit ruveta jo itsenäisestikin suorittamaan. Ja sitten totta kai, jos olet kiinnostunut kuulemaan tarkemmin, miten tämä voimannanvajiksessa valmennus toimii, niin kättä pystyyn tai laita mulle viestiä, niin voidaan sitten jutella vähän tarkemmin sun tilanteesta. Mutta hei, ihanaa päivää teille kaikille. Muista syödä terveellisesti, liikkua, mutta aina omaa kroppaa kuunnellen ja nähdään taas sitten seuraavassa videossa ja vielä iso kiitos Helille. Kiitos, hei hei.